Morjesta vaan kaikille, meikäläisnimi on Scope ja tänään me pelataan Fortnitea Season 6, Chapter 2, ensimmäistä kertaa. Tervetuloa tähän uuteen videoon. Nauttikaa hei tästä videosta, jos tykkäätte näistä Fortnite-videoista, haluatte nähdä lisää, niin tilatkaa kanava ja jättäkää peukkuu tässä kohtaa tälle videolle, koska jokainen peukku antaa sulle suuren mahdollisuuden voittaa tässä seasonissa aivan älyttömän monta kertaa. Ja tällä enää. Ja käyttäkää ehdottomasti myös mun support creator-koodi. Se niin kuin lähtee sieltä aina 14 päivän välein, joten kannattaa tsekkaa ennen kuin ostat mitään itemshopista, että se lukee siinä. Ja jos sä oot just ostovaiheessa, niin siinä vasen alakulmassa lukee This purchase helps support Scoopy. Joten kiitos kaikille, jotka käyttää sitä, mutta me lähdetään videon pariin. Let's go! No niin, ja nyt me ollaan ensimmäistä kertaa matsissa. Katsotaan, mitä tästä matsista tulee. Täältä näyttää tää nyt kartta. Mulle näkyy ihan älyttömästi kysymysmerkkejä joka suunnasta. Mä kelasin, että me voitais mennä ehkäpä tuonne. Toi vaikuttaa aika mielenkiintoiselta paikalta, että nyt rupetaan. Näyttää vähän nyt jännittävältä tää tilanne. Otetaan tosta ensimmäinen ase. Ensimmäinen ase. Okei, uusi haulikko. Oho! Oi! Ei mä en saanut sitä, come on bro! Toinen kerta toden sano nyt. Yrittää uudelleen vertaa niitä kyni. Tällä kertaa tänne otetaan tosta ensimmäinen ase. Okei, mikä tää ase on? Mut se on nyt meidän. Se on haulikko. Tää on varmaan semmonen haulikko, joka päräyttää aika ison alueen. Meidän hakee heti eka tyyppi, kun me saadaan vaan nyt toi tilanne haltuun. Okei, täällä on ihan sikana tyyppejä. Okei, aika mielenkiintoinen haulikko. Hiilaat siellä, älä uskalla. Jos mä sain se. Se tuli sit seinästä läpi, come on man! Tää on nyt kolmas kerta toden sana, joten oi laama, herra jumala. Mä otan tosta eka yhden aseet ja sit lähdetään vetää. Mä liivasi! Tää on nyt neljäs kerta toden sana, et täällä ollaan. Noniin. Oikeesti ei voi olla todellista! Come on! Okei, tää on nyt jo varmaan kuudes kerta. Mä luovutan, mä lähden jonnekin ihan muuhun mestaan. Mä vaan niinku annan virran viereen ja mennään vaikka, no, en tiedä, tonne. Chesti. Hei, vedetään nopeasti nää. Tätä kattoo tosta vähän matskuun. Okei, se on ensimmäinen voitto. Eiku, ensimmäinen tappo. Mihin se meni? Yes, saatu. Catch you, bro. Panoksi ihan liian vähän. Jes, saatu! Let's go, baby, let's go! Tossa on tyyppi. Ei vitsi, come on, man. Älä nyt ala tonttuilee. On, osuiko? Päästäkö? Okei, mennään tonne. Se on tossa. Okei. Noniin. Ripperiino. Osu päähän, hyvä. Mä lähden varmaan vetää täältä. Mä en lähde fightaa, koska mulla ei ole tarpeeksi mitään materiaalia tai mitään muutakaan. Mä lähden vetää. Moro! Joo, okei. Okay. Skippaan. Nää kaverit osaa pelaa. Okei, okay, tuossa on kana. Se on kana. Tekis toi mitään? Pitäisikö mun tehdä kanalle jotain? Grab. Okei. Okay. Voi kanalle tehdä. Oh my god, mä voin lentää kanalla! Ei oo todellista, mä voin lentää kanalla. Kattokaa tätä. Tää on vähän niinku ne pallot sillä. Mikä tuolla villisika? Onks mä sen kaale niinku juosta kovempaa? Käydä tsekkaa, mitä toi villisika tekee. Oi, mitä? Oi, se yrittää tappaa mut. Okei, rauhoitu. Rauhoitu villisika. Mennään tonne talon sisään. Just päästiin alueelle. Okei, ton mä skippaan huolella. Se vaikuttaa just sellaiselta, joka haluu vetää mua turpaan. Me ollaan nyt täällä niinku alueella, täällä sisällä, täällä talossa. Me ollaan keskellä aluetta. Mä en tiedä, täällä on enää 6-5 tyyppiä. Mä en näe yhtään, missä ne kaikki vois olla. Ihan tossa mun vieressä on yksi. Ei, tuhota vaan. Mä menee Ninja. Mä lähden Ninjankaan. Ninja sai nyt turpiin tuolla. Oi, pitää!
Ai vittaa vitsi, paljon sä verrat mun HP:t, man. Vitsi, come on, man, niin mulla oli neljäs. Ei. Jätä ne sisään. Mä en tiedä, mihin mä teleporttaan just nyt, mutta otas nyt, kukaan ei löydä mua täältä. Missä se on? Missä se on? Ei, come on! Ei, me ollaan nyt pelattu tässä näin jo tunti, tasan tunti, ja ei olla voitettu nyt 7 matsin aikana, vaan päässyt top 4, ja se meni aivan hirveän huonosti, joten nyt mä otin jonkun tontu tähän mukaan, mä en tiedä, sitä on joku random tyyppi, ja pelaa nyt mun kanssa. Mä toivon, että me voitetaan tää matsi, me vedetään oikein hyviä tiimat. Ja katsotaan, mihin tää päätyy. Joo, se näyttää siltä, että se unohti pelaa. Ja se liivas, no. Ei paljon yllätys. Sen Bembulla menee motivaatio pelata randomien kanssa ja yksin, herran jumala. Koko ajan joku joinaa, ja just kun me ollaan ländetty, ne heti liivoo instana. Joo, ne randomit on vähän sellaisia. Mä keräsin jotain dinosauruksia, jotain luita tai jotain, niin mä olin silleen, mikä juttu tää nyt on. Tässä pystyy appiin. Joo, ja sit sellaisilla. Metallilevyllä, kun sä hakkaat esim. Autoja, mistä sä saat niin sellaisia, niin niillä sä pystyt tuppailemaan sitä se aika hyvin. Joo, joo, selkeä. Pitäis kokeilla sitä tota uppausta. Mut ihan kun tästä niin sais matskuu paljon enemmän, mä en oo varma tosta. Joo, joo. Tuntui vähän siltä, kun mä hakkasin tossa vähän matskuun. Niin mä en tiedä, onks toi minkälainen toi bovi, onks se hyvä? On toi ihan hyvä, jos tätä pystyy päivittelemään sellaisia, että tästä voi tulla sellainen. Ja sä mä niin tuli nuolia ja sitten sellaisia. Ja siihen tulee sellainen myrkkypilvi, jos se ammuttaa johonkin. Okei, toi on kyllä tosi hyvä. Mikäs tää? Ja tätä voit ostaa. Joo, näköjään sitten toi lähti alusta toi juttu. Noi kolikot. Joo, aika hyvin osuu melkein. Ai, oikeat. Osuin sitä 28. Veliin siltä mun mielestä. Ei kun en mä tonne. Mä tulen. Se on tossa, vetää tossa mini. Tos. Vedin sieltä shieldit. No, mä lataan. Joo, se on tässä ylimmässä. Wow, okei, toi oli nopea. Tää juoksee vähän karkaa. Niin juoksee. Noin, tuli ihan sieltä. Joo, mä voin nyt droppaa sul ton bovin paikka, niin sä voit... Testailla. Mä voin näyttää sulle, että mitä se craftata. Okei, tehdään näin. Tos nyt on muuta vaan vähän kuten... Lainat sitä bovia. Sit siinä on se alempaa se mekanikaala bow tai se, niin sit valitset sen ja craftaat sen. Oota, mä yritän nyt just kattoo, tossa on tuo bovi. Mä tarviin siis näköjään tähän, oota. Oho, siellä oli äijä. Joo. Okei, tää ampuu mut sen. Tuota sä näin. Ajos. Hyvä vaan. Toi kyllä tuli no tossa, niin nopee. Tossa on nyt suoraan tollanen bovi, mikä tulee vähän erikoisempi, voit testata. Testataan. Mä en tiedä, onks tää hiiliä tai mitä mulla on tässä näin, mut... Tottosti. Mulla on hiiliä. Pidä vaan. Okei. Ammut se. Ammuks sä? Ei ku mitä? Täällä on vähän vihuikin. Mä kuolen ihan just. Mä löysin medarin, mut mä en tuu selviin. Mä kannan sut alueen. Heitä mut, siinä ton rappusten alla on muuten hei medari. Ei nyt varmaan saada sitä. Pitäisikö hakea se medari? Mä voin käydä hakea se sun. Joo, tuolla sun takaa, mut ei hätää. Tos. Älä ammu, mä oon kokeilla bodi. Ei oikein nyt osu. Väistelee. Niin se katoo, kun se tyttää tuolla lähti palaamaan, jos on mut esimerkiksi puuhun sinut. Sitten tää on tällänen, että jos sä tolla ammu, tällä ammut. Joo. Niin sä se, teet sellaisen kaasupilve sille, mikä niinku tekee lämmää. Ammu sen just suoraan siihen. Oi, mä tapoin se! Nice. Niin näillä on erilaisia tällaisia ominaisuuksia. Aika kova. Mä en kerännyt pelata tässä. Niin. Mulla on sun minä ja pari kappale. Joo, droppapa. Mulla on sitten kans noita juttuja, mitkä polttaa noitten talot. Pistää kaasua tonne. Ihan kun mä oisin nähnyt tossa oikealla, olis tyyppi varo vaan siitä. Meneekö toi seinän läpi? Mä jätän jarin tohon nurkkaan. Se on tossa mun vieressä. Hei, miksi tää ei ota haulikko? Tää ihan botti. Mä otan tosta Big Shieldin. Tuppa hakee näitä juttuja, mitä täällä on. Sait se? Joo, hittää sen. On vasemmalla, sun on ihan vasemmalla. Siellä vapaana menee. Se on siinä, sä saat... Ui, tipui veteen. Melkein veteen. Sain tämän makeen. Mä löysin skarrin täältä ja löysin minei, jos tarvii. Tarvitsä minei? Täällä on lahalla minei. Tapoin täältä yhden tyypin. Mua saa jeesa. Mä otan ihan sikällä tuolta. Anna mulla loppu raksat ne. Mulla on raksaa sulle ihan sikana, kun hake.
Ai toi hakkas, mutta tää yllätti. Ei, mulla oli ihan sika hyvä setti tossa näkö moment. Mä en kerran antaa sulle mitään raksaa tossa, mulla oli ihan törkeästi. Ja se tähtää sun. Sen takana kaveri tai sit se on se tiimiläinen. Okei, se ei nähnyt, se on aika hyvä. Sulla on vielä mahdollisuus. Tärjähän on joku... Me suututti tän botin. Kannattaa mennä pois sit, se näkee sut, jos se menee siitä läpi. Pysit sä ostaa sit mitään, onks se sellainen? Ostit sä sit mitään? Ei, älä sano nyt loppu. Eiku sillä on toi ihan aulikko. Hyvä matsi. Mut joo, hei, jos te tykkäsit tästä Rakemontakin, jos haluatte nähdä lisää, niin muistakaa jättää likeä tälle videolle. Ruponen siis tuli yllättäen tänne näin, kun erintointivaiheessa olin tässä näin tekemässä tätä videota. Mut joo, jos tykkäsit tästä näin, laita likeä, tilaa kanava ja käykää ehdottomasti tsekkaamassa linkki tuolta alhaalta, jos teet kiinnostaa toi minitelkkari, se on oikein hyvä. Ja tälleen näin itelläs ollut tosi pitkään käytössä. Mutta joo, me nähdään hei seuraavassa videossa ja se olisi tällä kertaa. Moikka moi! Let's have a bit of fun.